Moikka kaikki ja tervetuloa Puuppa-showhun. Tänään me lauletaan puuppalavaali ja tehdään taikatemppuja. Mut ottakaa kun pitää hakea tuolta noi sanat. Mä en muista laulu ulkoa. Tässä on nää sanat. Ja sit lauletaan. Puuppala koiralla oli piha, Siellä se leikkii pallojen kanssa, vah. Tuolla on pallo, siellä on säski, täällä on jäjästi, joka puolella jotain. Tadaa! Ja sitten näytetään vähän taikatemppuja. No niin, ensin laitetaan kaikki pussi tohon. Sitten otetaan tämmönen lakki. Laitetaan se tähän. Ja padapsim padapum. Ja sit kun avustaja auttaa nostaa tän hatun. Ei oo enää kalkkia. Eikö se oo siisti temppu? Tää on se tästä temppu. No niin. Toinen temppu on legendaarinen katoamistemppu. Eli otetaan viltti. Ja mä katoan, kun tää laitetaan mun tähän. Ja tästä noin. Ja palapim palapum. Auttakaa mä tähän. No niin, siinä aikataulustemppu. Hei hei!